Nyt ollakin menossa katsomaan jotain tulevaisuudesta tai jotain, mikä tulee vasta parin vuoden päästä. Ja se on nimittäin Polestarin konseptiauto Precept, joka on nyt Suomessa käymässä tässä viikon verran. Ja mullekin tuli kutsu. Päästään nyt katsoa, miltä se näyttää. Tämän videon sponsoroi Valle Laturit. Tutustu luotettaviin kotimaisiin kotilatausasemiin oheisesta linkistä. Meppä sivulle pohjantahti.fi kautta Keski-Suomi. Me Nannan kanssa palvellaan mielellämme vakuutusasioissa ihan sama missä päin Suomea sä asustelet. Preceptihän on semmoinen tulevaisuuden malli Polestarille, ei sillä nimellä, vaan siitä tulee sitten Polestar 5 joskus muutaman vuoden päästä, kun se tulee. Ja se on kyllä tosi linjakas auto, hyvin pitkä ja leveä ja matala. Ja tietysti suorituskyky on varmaan sitten ihan liikaakin, mutta tässä on nyt tähän vastuullisuuteen kiinnitetty paljon huomiota. Siellä on käytetty materiaaleja, jotka on sitten hyvin ekologisia ja myös mahdollisimman vähän koetettu käyttää muovia. Mutta mennään katsoa, miltä se näyttää. Nyt on Preceptia käyty katsomassa ja täytyy sanoa, että ensivaikutelma oli kyllä se, että se on tosi vaikuttavan näköinen auto. Se on joka suhteessa tosi linjakas ja siinä on paljon yksityiskohtia, mutta myöskin se sellainen silhuetti siinä, niin se on kyllä vaikuttavan näköinen. Siinä ei nyt valitettavasti päässyt edes istumaan, että ainoastaan toi Polestarin Ragnar pääsi siellä istumaan, että nähtiin vähän niitä suhteita, että miltä se näyttää, jos siellä on ihminen kyydissä. Ja tämä konseptiautohan nyt on siis, eroaa nyt vielä sitten kuulemma siitä tulevasta viitos Polestarissa siinä mielessä, että kyllä siihen tulee kuitenkin se B-pilari, vaikka tästä se puuttuu. Että se nyt oli vaan tehty ilman C-pilari sen takia, että saadaan näytettyä niitä sisätiloja paremmin. Ja ne oli kyllä kans aika komeet, vaikuttavat se pellava komposiitti, mistä oli tehty korvattu muoviosia sillä, niin siinä oli vielä sellainen valaisu takana. No, en tiedä tuleeko sitten siihen tuotantoversioon, mutta se oli kyllä aika tyylikäs. No siitä tekniikkapuolesta ei nyt vielä kerrottu oikeastaan mitään, mutta ilmeisesti 800 voltin tekniikka tulee ja tehoa 300, olikohan 60 hevosvoimaa, 800, yli 800 newtonin vääntöä, mutta ei sen tarkemmin. Tietysti neliveto. Että voisi olettaa, että aika paljon samoja komponentteja käytetään sitten kuin siinä kolmosessakin. Joo, ja sitten siinä keulaan oli tehty nyt semmoinen tekniikkaosio, missä oli kaikki anturit. Ja ne oli niinku jätetty ihan reilusti näkyville suorastaan, että
haluttiin saada sellainen tekninen vaikutelma siihen, että näkyy ne lämmityksetkin niille antureille, että talvella pysyy sulana. Ja sitten katolla oli se lidari, joka sekin oli sellainen pahka siellä. Epäilenpä vaan, ettei jää sitten kyllä tuotantoversio semmoinen pahka, mutta nyt tässä oli. Ja keulahan on tosi matala, että se siinä ilmeisesti on iskunvaimennuksen kanssa joudutaan tekemään ja kaikenlaista kivaa ennen kuin ne kaikki hilppeet saadaan sinne mahtumaan, koska sitä tilaa korkeussuunnassa on aika vähän siinä. Ja takalasi ei ole ollenkaan enää. Se on korvattu kahdella kameralla, eli siellä on peruutuskamera ja sitten se on siinä valonauhan alareunassa ja sitten ylempänä on se taustapeilikamera. Ilmeisesti kun on niin matala se korimalli, niin se ikkuna jäisi niin ohueksi suikaleeksi, että se katsottu paremmaksi jättäisi sitten pois kokonaan. Niin onhan näissä joissain pakettiautoissa ja näitä pelkkiä kamerataustapeilejä, hyvinhän se toimii, että siinä ei varmaan mitään ongelmaa. Tässä oli nyt sivupeilitkin korvattu kameroilla, mutta se ei myöskään ilmeisesti jää sitten tuotantoversio, että se on ihan perinteisillä peileillä sitten ratkaistu. Ja tässä Preceptissä oli pyörän pultit oli tällaisella keskimutterilla, eli yhdellä isolla mutterilla, niin sekä ei varmasti tule kyllä tuotantoversio, koska se on aika epäkäytännöllinen, se tarvii erikoistyökaluja ja muuta. Mutta hienoja yksityiskohtia. Ja valot on nyt pikkusen muutettu, tai valot on vähän kehittynyt. Siinä on se tavallaan se toorin vasara, mutta se on nyt jaettu vähän niin kuin kahteen osaan, että erotuttaisi sitten siitä Volvon toorin vasarasta pikkuhiljaa. On kyllä komea auto. Harmi vaan, että se on niin kuin useimpien ulottumattomissa noin 100 000 euro hinnalla, että siihen ei sitten tuskin siitä mitään karvalakkimalleja tule, että ei auta muuta kuin rikastua äkkiä, niin sitten pääsee tuommoisen Polestar 5 kyytiin. Mutta kyllä toi niin kuin menee mun nähdäkseni nyt ihan samaan luokkaan ja kategoriaan, niin toi Porsche Taycan ja Audi GT e-tron, mutta mun mielestä tässä mä tykkään vaan tästä Polestarin skandinaavisesta muotoilusta. Se on vähän sellaista särmikkäämpää, kun sitten taas joku Porsche on hyvin pyöreä linjasta. Et mun mielestä on niinku hyvin erottauduttu. Mutta kyllä Polestarilla on hyvin toi oma linja pitää läpi sarjan, että ne on kyllä tyylikkäitä autoja. Mutta sitten taas jos ajatellaan niinku tätä isommassa kuvassa, niin eihän tällä autolla ole kauheasti merkitystä tämän ilmastonmuutoksen kanssa, koska näitä tullaan tekemään aika pieni määrä. Ja ne on aika kalliita autoja, niin niitä ei sitten tämä suuri kansanosa pääse koskaan hankkimaan. No, tietysti toivottavasti sitten tulee muita merkkejä, mutta se on ehkä sitten vähän ikävää, että Polestarilla ei ole nyt mitään suunnitelmia sinne pienempään kokoluokkaan. Että se kakkonen on edelleen se pienin. Mutta kyllä minua ainakin kiinnostaisi, jos se olisi sellainen Polestar 1. No ei se varmaan 1, en tiedä mikä olisi numero, mutta siis 2 pienempi kaupunkikassi, mutta kuitenkin sillä skandinaavisella muotoilulla ja tyylikkyydellä. Niin. Mutta oli kyllä tyylikäs auto. Sanoinkohan me jo sen monta kertaa? Sanoin varmaan. Ei varmaan jää epäselväksi, että kyllä mä aika paljon dikkasin siitä. Mutta tämä oli tällainen video, nopea pyrähdys siellä ja pistähän kanav tilaukseen ja käy katsoa Böö-tuotteita böö.fi kaupasta. Ja käy myös kommentoimassa, että mitä mieltä sä olit Preceptistä kautta Polestar 5. Voisiko siinä olla sulle seuraava auto? Ja me palataan seuraavalla videolla. Böi böi!